Pitkäaikaistyöttömien määrä väheni työnvälitystilastossa voimakkaasti vuoden 2017 alkuvuoden ajan. Siitäkään huolimatta pitkäaikaistyöttömyyden ongelmaa ei todellakaan ole vielä ratkaistu. Meillä on tässä kuvaajassa kuvattuna pitkäaikaistyöttömien osuus kaikista työttömistä vuodesta 1992 vuoteen 2017 sekä työ- ja elinkeinoministeriön lyhyen aikavälin työmarkkinaennuste. Kuten tästä kuvasta huomaamme, pitkäaikaistyöttömien osuus työttömistä kohosi hyvin voimakkaasti 90-luvun laman aikana, mutta nyt viimeisimmän taantuman aikana 2016-2017 pitkäaikaistyöttömyyden osuus on kohonnut jopa korkeammalle kuin se oli 1990-luvun laman huippuvuosina. Ja kuten näemme näistä pallukoista, mitkä kuvaavat työmarkkinaennusteen lukemia, itse asiassa pitkäaikaistyöttömien osuus työttömistä tulee pysymään hyvin korkealla vielä seuraavien muutaman vuoden ajan. Eli pitkäaikaistyöttömyyden ongelma ei todellakaan ole vielä ratkaistu.